FPS on ihan selvästi kieltoa, mitä siellä osaltaan. Mitään jäljellä, ei tässä ole mitään jäljellä. Joo, kato kun mulla on ne joku hemmetin SMC body panel, ne tehdään ihan eri tavalla. Niin on, aivan. Vittu sä otat Montulaa ja vai niin? Ootte käynyt kattoo mun vehettä nyt kun se on vähän puhistettu ja pesty? Ei niitä tuu katsomaan. No eipä oo kyllä periaatteessa. Ei siinä mitään nähtävää. No eipä oo. Niin. Tää on aika erikoisen näköinen. Kyllä. 65 koppa. Ei oo niinku tehty ainakin yhtä osaa aika lailla tästä keulasta perään. Siinä tulee tämmösiä saumoja ja ne on ihme kohissa ja sit niinku materiaali vaihtuu. Koossa täällä puhuu paskaa. Vittu tässä mikään vaihtuu.